Morjesta vaan kaikille. Tää on Lammias Adventures, oikein paljon tervetuloa mukaan. Mä oon tällä hetkellä tämmöisellä aika urbaanilla retkikohteella täällä Saastamalan Vammalassa 12 tien varressa. Mä menen nimittäin kattoon tota edessä näkyvää Äijänkiveä. Nimestänsä huolimatta toi Äijänkivi koostuu useammasta suuresta siirtolohkareesta. Ja niitten alla pitäisi olla semmonen suhteellisen käheenkokoinen lohkareikkoluola. Katsotaan mitä löydetään. Löydetäänkö luolaa vai löydetäänkö pelkästään tää kivikasa? Tälle paikalle on todella helppo saapua. Tää on tosiaan aivan tässä 12 tien varressa. Auton saa parkkiin tohon levähdysalueelle. Ja tuolta Vammalasta päin tullessa tälle paikalle on myös opasteet tosta tieltä. Ja kaiken lisäksi ainakin Googlen navigaattori löytää tämän paikan. Ihan nimellä Äijänkivi. Oo. Tuosta tien läheisyydestä johtuen luonnonrauhasta täällä ei valitettavasti pääse oikein nauttimaan, mutta se nyt on pieni haitta. Tää on sen verran komeen näköinen kivikasa. Ja helposti saavutettavissa. Ja tarina kertoo, että tällä paikalla pitäisi olla myös geokätkö. Mä en oo itse sitä vaan vielä löytänyt. Jotenka multa on turha kysyä vinkkiä sen suhteen. Kivet näyttää sen verran liukkailta, että mä en nyt arvaa lähteä tonne ylös alppikaudista leikkimään. Ja katsotaas, miltä toi kasa näyttää täältä päin. Korkeutta on jonkun verran ainakin tuolla isommalla tai korkeimmalla osuudella. Tässä on sen näköinen polku, että tämän polun päästä saattaapi löytyä jotain mielenkiintoista. Katsotaan se. Oho! Liukasta. Katsotaan, menikö kamera. Pysyykö se suorassa? Kyllä se suurin piirtein suorassa näyttäisi. Tai tuntuisi ainakin pysyneen. Pitää korjata sitten edittipöydällä, jos se hirveästi meni vinoon, mutta oho! Nyt löytyi meidän reissun pääkohde. Onpa supea. Eli tää on lohkareikkoluola. Eli se tarkoittaa sitä, että tää luola on muodostunut sillä, että tähän on isoja kivenmurkuloita, siirtolohkareita sattunut asettumaan just sillä, että tänne alle on muodostunut tämmönen luola. Tämä on hyvin tyypillinen suomalainen luola. Suurin osa Suomen luolista on lohkareikko- tai rakoluolia. No, täytyy kyllä sanoa, että tämä on lohkareikkoluolaksi todella iso. Yleensä ne lohkareikkoluolat on semmosia
maksimissaan 4–6 metriä, mutta tää nyt näyttää, että taisi tällä silmämääräisesti arvioituna päälle 10 metrinä. Ja korkeutta löytyy tuosta korkeimmalta kohdaltakin varmaan joku 4 metriä tuosta suuaukon vierestä. Ja sitten tästä matalammalta kohdalta, niin missä mä nyt tässä seison, niin varmaan 3 metriä about. Niin mä mahdun seisomaan tässä tällain mukavasti suorassa. Tässä nuotion pohjaa ei ainakaan näy. Ei osu mun silmään, se on hyvä juttu. Koska se nuotion pitäminen tämmöisissä paikoissa saattaa vaurioittaa tätä kiveä jonkun verrankin. Semmosen tarinan mä luin tästä kyseisestä luolasta tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta, että tää luola olisi kansanperinteen tai kansantarun mukaan syntynyt sillä lailla, että tällä seudulla olisi asunut 2 jättiläistä ja ne olisi riitaantunut keskenänsä ja ruvennut heitteleen toisiaan tämmöisillä isoilla kivenmurkuloilla. Ja ne kivenmurkulat olisi sitten asettunut tälle paikalle sillä, että tähän on tullut luola. Mutta jos taas tiedettä on uskominen, niin tää luola olisi tieteen valossa syntynyt sillä lailla, että mannerjää olisi viime jääkauden tuossa loppuvaiheessa liikutellut näitä isoja kivenjärkäleitä, siirtolohkareita paikasta A paikkaan B. Ja sitten nämä kyseiset lohkareet olisi sattunut jäämään tällain sopivasti tälle paikalle. Ja sitten todella monestihan näitä luolia on käytetty esimerkiksi ison vihan aikana pakopaikkoina, piilopaikkoina. Ja miksei aikaisemminkin tai sen jälkeen. Ja sitten näissä on usein myös säilytty esimerkiksi ruokia. Nämä on ollut viileämpiä paikkoja kuin toi muu ympäröivä alue. Täällä on ruuat säilynyt esimerkiksi alkukesästä todella hyvin entisaikoina. Todella vaikuttava paikka. Voin suositella vierailua. Mä luulen, että mä jatkan tästä tonne autolle päin ja etin jostakin ruokapaikan ja menen sinne sitten syömään. Ja me nähdään seuraavassa videossa, kuulkaa. Se on morjes!